nyt. Mennään. Äläkä yritäkään puhu radio. Kädet ylös. Tää on ihan rauhassa. Yksi, hei! Tää kaveri puhuu radio. Yksi vitu puhuminen siihen radioon. Vitun äkkiä sen poliisi nyt kyytiin. Jep, äkki poliisi kyytiin. Ottakaa trackeri siltä vitun äkkiä pois. Ja kaikki kamat. Se sanoo radioon jotain. Nyt nopeesti äijät. Joo, siinä on poliisit kaikki vittu. Sit kyyti. Mihin kyyti? Nyt jollekin se poliisi kyyti ja menoksi. Poliisi äkkiä tänne. Ollaanko me lähes nyt? Urmas Hummari. Noni. Vitun lintruut, kun sä ajoit mun päälle. Tää auto on nyt tulossa 5, missä S oli 4. Hei, Timo pitää saada joku kyytiin. Tänne äkkiä. Mahan. Tulkaa nyt vittu hakee, joku kun nää pöllii mun auton täällä. Mä oon matkalla jo. Täällä. Joo, maasturi. Ei ajaksen tätä menopeliä. Ilmeisesti. Vähän äkkiä vittuun täällä. Kyllä. Vittu, kun tää paska ei käynnistä. Kenen kyrsi poliisi? Joo. Nyt sit rauhassa. Ei oo kyttiä perässä meidät. Älä kolla. Pitäis me auto tähän? Nyt on päästä yli tästä matalemmin. Voitais päästä yli tästä vasemmalle. Ei. Kyllä tää tästä. Joo. Se poliisi. Kiinni vielä. Varokat ette seurattaa. Joo, somee kyydissä. Ajatakasin ajan vittu. Kukaan ei ammu, jos ei oo aivan pakko. Aja alas. Pitäkää kiinni. Pitäkää vittu kiinni. Vittu tää Riston auto on perässä. Jos tää on Risto. Yks parti on meidän auton perässä. Mä en oo sitä koskaan täällä autolla. Ajat nyt pitäkää kiinni. Joo. Pitäis päästä jonkin vähän haastavimmalla reitillä. Tää on poliisi. Lähetään tonne vuorille. Tänä mä nousen tää. Tota... Onks se jolla poliisi kiinni, niin sillain, että... Meillä on poliisi kiinni. Kopteri. En tiedä. Meillä on perässä on kopteri. Meillä on kopteri ja partio. Entäs mä näin tästä ylös? Onks siellä mitään? Poliisi, me joo, poliisi on meillä. Ei oo ihan varmaa, että seuraako joku meitä. Okei, mut ei näy ketään. Onks teillä mitään hajua tästä? Semmoseen suojaa saa turvalliseen paikkaan. Voi olla jyrkä. Kopteri ei oo enää meidän perässä. Kopteri ei oo enää perässä. Ui vittu, pitäkää. Aja alas. No ei me tosta alas lähetä. No mennään, tässä on jarrut kuitenkin. No, taas. Okei. Mä suosittelen, että mennään rantaan. Mennään sieltä. Joo, tästä joo. Tää on nyt kaikki pois. Nyt äijät, pitäkää kiinni. Ei kiire, että meillä ei ole kopu eikä maasta. Sitä partia oltaa enää perässä. No niin. Kopteri on meidän yläpuolella. Me ollaan aika varmasti. Ajan tuon puiden alle. Tuo valo pois. Sitten semmoset, jotka pystyy, niin auto vaihtoon. Joilla ei oo ketään enää perässä. Tuo vittu kiinni tässä kivessä. Siitä en tiedä, siitä missä on poliisi tyydessä, mitä sen kanssa tehdään. Muut vois vaihtaa. Ei oo tiirikkaa. Mitä te haluatte jättää tai... Onko tiirikkaa? Ei löydy. Eli ei oo kummallakaan tiirikkaa? Joo, ei mulla on. Mä en tiedä. Mä lähetän uimaan niin... Me tarvitaan apua, meillä on kopteri meidän. Mä tajuin, että tästä on tehty tupa halähtyä uimaan. Mä yritän. Pistäkää joku GPS sinne tunneliin. Voi kiitos taa. Onks joku katto? Joo. 5 jakson nyt. Yes. Niin kai suuntaan noin muut lähtee, se koppu ainakin on jatkuvasta. Voi en tarvitse. Vittu, mä tiedän ajetaan toi keskimaalle päittää tarjetta sä nyt. Pittiks joku kattoo GPS, onks tässä mistään mistä vois päästä vittuun? Mä en tiedä, koita mieluummin täällä kuin tiellä. Joo.
Sori tossa alussa mä edes tajunnut, että mä oon kuskin paikalla, niinku mä oon ihan... Joo, ihan ei se mitään. Yritin neuvoita Timo. Joo, se oli vähän... Oli vähän hektinen tilanne. Joo. Okei, mä kyllä tottuun aivan kyttiä jäänyt paljon karkuun, mutta aina prätkällä vittu. Joo. Oh, tuli vähän paskaa. Tärkeintä on, että me ollaan nyt tässä, meillä on perässä. Tuli tää sumu aika sopivaan kohtaan. Niin tuli. Joo. Kaksi miestä ja auto-ongelma heti tän autoon. Jep. Kuuletteko te jonkun prätkän äänen? Se poliisi on tällä, se on tota... Se on tota Urmaksen kyydissä. Urmas, laittele sä vaikka mulle koordinaatteesi, kun joku... Joo, me ollaan vuorilla. Mä ammun just äsken helikopteriin. Ei oo mitään haju, mihin me ei pitäis mennä, vittu. En tiiä. Pitääks mennä auttamaan? Miksi ammuit helikopteria? Koska me ollaan vuorilla ja me ei päästä karkuun sitä. Ei oo vittu. En tiedä päästä yhtä mihinkään. Me ollaan niin kusessa kuin ollaan ja voi. Et jos sulla on joku idea, miten me päästään tuota kopteria karkuun, niin kertokaa ihmiset. Vaikka se tunneli. Joo, me tarvitaan apua. Me ei päästä tunneliin tästä yhtään. No mennäks me auttamaan? Vittu mennä. Ollaan Ankkalammella. Täällä on ihan vitusti sireeni. Me ollaan tulossa. Jeesa. Jaksan nyt. Okay. Mihin päin siis piti tulla Ankkalammelle vai? Pitiks joku katsoa vähän GPS:ää? Mulla ei mitään ajoa missä me ollaan. Joo. Mitä mä tein? Jääks mä Ankkalammelle vai? Nyt tarvitaan ihan oikeesti tulitukaa. Joo, no mennään. Mihin päin Urmas? Ei tarvittais, jos kukaan ei oo savannut tulee. Ja poliisia vastaan. Keijo, ilmeis takaa. Tosta se... Täällä. Hettäkää joku GPS, niin mihin vittu ikinä mennään. Se, että ne seuraa teitä, niin ei oo mikään este silleen, että Joo, nyt ei oo aika syytellä ketään, tulkaa vaan auttaa meitä. Joo, ei Urmas. Ootteks te siis Ankkalammella, me tullaan. Mennäänkö me siis Ankkalammella? No kun mä en tiedä. Liikutaan koko ajan, se on vitu vaikea laittaa GPS:ssä. Andrei koittaa eksyttää nää kaikki. Ja se tekee aika vitu hyvää työtä. No niin, hyvä. Me tarvitaan autoa, niin me tullaan sinne saatana härnäämään niitä kanssa. Andrei ehkä onnistuu eksyttää nää. Tää meidän auto. Mitä sä nyt touhuat? No ei saattaa päästä edes karkuun. Bravado eksytetti. Ja se näkee tän auton noin kytät niin. Onnistu eksyttää nää. Joo, sit hankkiudutte johonkin ihan vittu hyvään Okei, meidän ei tarvitse paikkaa. Oli okei. Okay. Oliko Andrei äsken sillä... Mennäks me vuoristoon vai jatketaanko tästä riskillä? Se lähti se poliisimäijän perään siitä, niin toi me saatiin eksytettyä. Toi oikein joku päässä Urmaksen sijaan, päällä vielä. Mä en tiedä kannattaako mä mennä. Ei Ankkalammelle ei, mutta ehkä me päästäis tonne kaupunkiin vaihtaa auto. On sillä varmasti poliisilta pois se kepsi. No, siltä on viety ihan kaikki tavarat, varmastikin on. Pitääkää sitä silmät hetikin. Tai auki tota, jos näkyy mitään. Minnekä me tullaan? Me koitetaan päästä jonnekin kauas ja katsotaan sen jälkeen. Joo, laittakee kepsistä. Joo, Urmas, laita mullekin sitten uutta, me mennään se nyt vaihtaa. Se kopteri meidän takana oikein. Menopeliä. Mulla on itellä... Vitsi, mä en tiedä. Mulla ei oikein mulla ei täällä vaan kaksipaikkainen auto, mitä Mullakin on vaan, tai ei mulla ois kaksipaikkasta enää. Entäs me mennään prätkillä? Mulla on nelipaikkainen, mut se ei oo kyllä mulla, se on aivan varmasti puolella. Prätkillä legittais niinku... aikaiseksi. Tai sit mä voin koittaa hommata, joltain meille jonkun auto johon. Kyllä mä veikkaan, että auto on kätevämpi tässä tilanteessa. Koitetaanko homma? Mä voin koittaa soittaa yhdellä. Joo, koit hommat nelipaikkainen auto myös. Tää on pakko nyt heivaa helvettiin. Tää on pakko heivata helvettiin. Mun kämppä on tossa legit kilometrin päässä. Jos tän heivais sinne johonkin ihan huitsihornaan... Mitäköhän siellä autotallissa on? Täällä ei oikee menopelejä, millä poliisia pääsee karkuun, niin on harvassa. Ellei mä ota patiaalla. No toivotaan, ettei meidän tarvi ihan lähiaikoina ajaa karkuun.
heivaa tää auto nyt, mennään sit kävellä tuohon. Joo, mä mietin mihin vittu me tää heivata. Rakennustyömaalle. Joo. Tähän bensiksellä. Tai mennään heitä vaikka tänne. No joo, tänne. Kiotaan tosta tuo aida yli. Tuo aida yli. Mennään tuosta. Kuin vitu korkea se. Kyllä tässä aika jyrkkä pudot. Ei joo, ei joo. Aa joo, ei siinä on nurma. Tulee ainakin yhtään nelipaikkaista autoa tuo meidän tota hallissa tällä siellä hetkellä. Siellä on. Vittu. Miten en tiedä, onks meikään, jos mekin... Kyllä. No moro! Hei, nyt olisi vähän paha paikka. Pysy sä hommaa millään semmosen nelipaikkaisen auton kytkymäkin sijainnin. Tota. No mä... Kauan sä luulet, et sun menis, jos sä lähtisit sieltä johonkin? Ootko sä veneellä? Me tarvittais joku, mihin sais kolme kaveria nyt. Onks kaikki kunnos? On. Ei vittu, ei saanu. En mä saa ketään, ei kun ellei. Mä en oo pakko tyytiä prätkiin tai jotain. Mulla se on ei kyllä paha, jos mekin lähetään erilleen, sit on melkein koko porukka. Joo, ei vittu. Sit se kusee. Onks sulla yhtään tiirikkaa sieltä ja himmassa? Ei oo yhtään. Eiks tässä oo kauppa ihan lähellä? Mennään niin vittu. On. Saman, missä lähen? No tota... Bensis. Mennään bensiksi. Joo. Mä vaan mietin, kattaaks meidän liikkua nyt rykelmässä, jos kytät kiinnostuu. Mä voin käydä hakemaan meiltä bensikseltä tiirikon. Joo, me ei tarvitse kaikkien kävellä, kannata kävellä nyt. Mennään vaikka mun kämppään hetkeksi, niin tota, se on toi F-asunto. Yes. Joo, täällä pitäis olla turvassa saakeli. Ainakin hetket saada vähän infoa, mitä tapahtuu. Joo. Dodii, missä potilas on? No, siis mä voin sanoa, että niinku kannattaa. Joo, mihin laitaks me tota... Se helpottaa tuolla. 27 vuotta ollut ilman. Niin me saadaan tää ketju parhaiten kiinni. Kauan? Varmaan niinku... 27 vuotta ilman. Kulmiin. Jokaiseen kulmaan tulee. Onks sä varma, sä oot varmaan ristautunut näin sänkyyn kiinni? Sä tiedät, kato kun noi muutti on sit yhmukavi. Et huomen sit sut pumpata ihan täyteen, niin saat pikku tolet kuule tosta kun vedet. Mm. Niin pahaa, sä vähän niinku... Onks sä vähän jeesit tota Timo siihen, niin... Vähän jeesimä. Tän tosta noin. Oudot. Kiitos. Te laitatte jalat. Mä laitan kaverin kahdella ketjulla kurkustakin. Onks se Timo siitä kireellänen? On. No, laittakaa. Ei. Pystytään se vaihtaa asentoa vielä sit. Ettei ole liian tukalla. No. Nyt silleen kauhean hyvin, mut kai tässä nyt pärjää. No niin hyvä. Pulis. Eikä se vitu autio oo tässä. Se autio oo tässä. Se on ihan vitu ärsyttävä jätkä. Ja, se, niin. Ihan saakelin kovalla. Ei pitäisi olla. Ainut henkilö koko ajan huutaa, mutta sanoo vaan sitä vittu, mä tapaan sut. Aa se. Ei oo. Niin, ei oo. Kyllä sä nyt uskallat meitä tän kattoo silmiin. Joo, uskallaan. Tässä olen minä ja kaks tota... Pänkin kääntäminen on vähän nihkeeltä kuin tuolla tossa kaulassa. No joo, mutta ei niin kirjalla. Mitä? Kato kun muutama tunti siinä, niin... Tarviiks sä juotavaa? Vittuu nurmas. Ruokaa? Ei, mä vetäisin semmosen määrän pettää. Vittu sun määrät. Tulee varmaan. Ei tule. Miks ei tulis? Ei sit tuu mitään kytti. Ei tule. Tosta kuului äsken jo poliisien äänet. No, meinaatteko te tulla tänne sisään vai mikä? Tää on ihan nukkumaan menossa. No, jos sä saat hoidettua sen, niin en mä tiedä.
Täällä mulla on kolmista, en mä usko, kaikki muut on lähes nukkumaan. Mä olisin voinut hoitaa koko homman aikaa. Niin, siis kyllä mäkin tästä lähdössä pikkuhiljaa nukkumaan. Meillä oli vaan tuo keittiö tuolla varastossa, niin otin se tänne. Mä olisin halunnut hoitaa koko homman nyt. Eks me ranne nukuta täällä? Te haluatte hoitaa huomioon. No mitä voidaan. Mitä voi, ei vankilajohtaja saa yhteyttä ei voi, nytten. Me ei, kukaan ei voi saada me äijää ulos vankilasta. Ei mitenkään. Mennään ei nukkuun. Vittu mitenkään. Ihan sama, että kuinka monta kertaa sä haluat tappaa tää äijä. Ei se vittu vapaudu sieltä, ymmärrät. Se oliks noin mukaan oikeesti liian kovalla noin oikein. Voidaan mennä nukkuun ja katsotaan huomenna. No niin, huomenna. Mä katon tästä ite. Ei nahkavalla, ei nahkavalla. Sama volume kuin mun puheääni. Arvioi, että kuinka pitkään tässä nukutaan. Työn yli. Työn yli tota. Joo, jäädäks me tänne myös vahtimaan vai? Mä en tiedä, että millainen nukkuja sä oot, et nukuuko sä pitkään huomisiltaa vai huomispäivää, et... Onks sun kukaan... Tää oli tyhmä kysymys, onks sun mitään pehmolelua? Pehmolelua? Kun se mun ponni on nyt sun luona. Niin se on meidän luona. Niin joo, no tota... Perkele. Jotain ylimääräistä tyynyä tai jotain mä voisin ottaa tuohon kainoon, se vähän jäässä. No tota... Vaan sen keppihevosen hakkeen. Mistä nää urmassa sait sen taseri? On tota, aivan salaisuuksien pakko. Kammiosta. Onks se vähän heltinyt nyt tota pehmolelu hei? No meiks mä viereen? En mä, se vittu kuristaa mut vielä. Tiedä mikä musta vielä silloin. No siis... Vittu, satana keppihevonen, se on laitettu aivan sinne tota niitellä seinään kiinni. Tota... Mutta... Ei, nyt meet kuule halailemaan sitä loppujaksi, niin tota, mä veikkaan, että me en halua tätä. Eikö se vetää muuhun karatekinit ja maahan? No vittu, se on teräsketjussa kiinni ja kolmilla käsiraudalla kiinni tässä. Jos se siitä lähtee, niin on kyllä aikamoinen superkaveri. Eikö ole täällä mitään, mitä voi halia? Kuule köriläs. Tuleeko vielä se arvonta? Tulee tottakai. Joo. Tästä sais hyvän kuvan Twitteriin. Joo. Tää saatte poliisille painetta. Kuvatekstinä poliisi siis seiso. Mitä vittu? No niin, nyt. Stuntti seis. Mitä painetta? Hei. Mä mihinkään tällaisen. Hei. Jätkä, mä... Siis... Pro moment, ei mitään muuta. Siis tää tulis... Hyvä tyyppi, mut ei tarvi ettei ottaa. Mut kai te ymmärrätte, että jos te pistätte taas toi johonkin Twitteriin kuvan, niin se tuo lisää painetta poliisille. Mä ehkä selvin hengissä, että mä pääsen vapaattamaan. Ei mitään. Niin, mä kyllä ajattelin OnlyFansiin, mutta tota, ihan siis miten sekin, vaan. Siis sekin, jos teillä on niinku rahaa kosassa. No, tota... No joo, ei puhuta sitten enempää. No, tota, Risto... Sulla on aika tota... No, joo. Ei kai siinä. Hymyä. Ottiks tässä kuva? Mistä tässä ottaa kuva? Vitu tää saakeli OnePlussa ajetaan. Mistä tää niinku tota näppäsee tän kuva? Siitä kuulee. Sit sä löysit keskeltä, tiiätsä. Keskeltä? Vittiinks joku? Venatkaa, mä näpyttelen vähän joka näppäimä, mitä sitä löytyy. Vittiinks joku sanoo tän näppäimen? Mä en oo varma, tulis nyt kuva. Mä en oo varma. Osaatko sä paremmin tätä käyttää puhelinta? Mä en oo varma. Mä katon tää mun galleriaa, onks mulla täällä. Osaatko sä ottaa siis puhelimesta näyttökuvan? Screenshot. Niin. Sulla on se kamera siinä ja sä oot siitä niinku screenshotin. Nyt periaatteessa toimii samalla tavalla. Sä niinku ottaa kuvan siitä puhelimen näytöstä. Niin. Ahaa, joo. Eiköhän mä nyt käsittelen. No niin, no nyt pentele, nyt tuli. Ai että, en ostanut turhaa tämmöstä superkameraa saakeli. Ja se ja sanokaa mun saakeli megapikseliä tässä. Joo, nyt on setit. Eiköhän me jätetä tota rakastavaiset tänne ja lähetä tänne vähän kauemmaksi. Joo. Jäättekö tekin tänne yöksi? Ihan varmuuden vuoksi. Kai me jäädään. Tuolla on tommonen sohva. Onks tää chatti suihku? Onks tää suihku?
Joo, mun on kyllä pakko käydä suihkussa. Onhan sulla tää Risto toimiva suihku? Siellä on varmaan. Joo, no mä käyn suihkussa, niin mä voin nukkua vaikka lattialla ihan sama. Mä menen tänne nukkuun. Joo, oita vaan. Töitä. No niin, käydään se vielä. Hyvin unia tännekin. Hyvä vet. Miten tää? Nuku hyvin, ei muuta kuin unta pallo ja huudes sitten kun tota... Huudes sitten kun aika herää. Yes. Hei, söitään. Hyvää. Ei kai haittaa, että mä kusen tänne sun suihkuun. Tää tais nukahtaa jotain sun frendi. Aha. Hyvää korsaus vaan kuuluu. All right. Joo, tota kannattaa peittää korvat, jos et haluu traumatisoitua sen enempää, niin nyt kannattaa laittaa korvat lukkoon. All right. Vähän tota pakki löysellä. Kysymys. Oliko se nyt oikeesti pieru? Jos mun raajat on lukittu käsiraudoin ja kettingään. Venas, mä en saa happea täällä. Yys saatana. Mitä? Yys saakeli. Herranjumala. Mitä sanoit? Niin, että mun on vähän vaikees niinku suojaa mun korvia tai pistää niitä lukkoon, kun mun raajat on sidottu. Tai teliä ennemminkin. Aivan. No tota... Joo. Mä käsin, että meillä on vähän eri suunnitelmat sua nähden. Tää tota... Risto... Tai sanot... Niin, on tainnut vähän tykästyä suun suoraan sanottuna, että mä en tiedä mitä tästä tulee. No siis... Mutta tota pahoittelen, täällä on vähän vaikea hengittää. Vähän hengittää yön aikana. Ei saakeli, kripelee silmiä. Joo. Mä pärjään. Joo. Herrota sitten huuda, jos on pakko päästä vessaan tai jotain, niin mietitään, mitä me keksitään. Mutta mä veikkaan, että se on parempi kusta sitten siihen sänkyyn, kun ruvetaan avaamaan noita rautoja. Joo, veikkaan, että se on kans teidän kannalta parempi. Kyllä. Sitten... Eniten mun pelottaa se vitun autio, kuka vittu olikaan. Niin, no Niin, se on vähän ikävä kaveri. Kyllä mä veikkaan, että huomenna kun saadaan... No niin, mä en sano enempää. Koita saada nukuttua, kyllä sä oot ihan fine. Eiköhän ne saakeli sun virkavelet tai jo pitää sun puoli. Toivotaan. Yes. Kyllä. No niin, hymmämme. Öitä. Yes, öitä. Miksi puhut rännillä tolleen? No kun en mä oikein tiedä, kun niinku toihan tulee muistamaan tästä ainakin jotain tästä toi kaveri. Niin, että haluatko puhua oikealla äänellä, niin mä sanoin Riston nimenkin tossa niinku ihan vahingossa. Sä oot urmas idiootti. Mun prätkää tonne ulos. Mitä vittua sä teit? Osoitin aseella, se alkoi ampua mua. Ketä sä osoitit? Jotain vitun vartijaa. Tää oli mun moka. Juokse Eetu, juokse vaan eteenpäin.